Nonni, vene saatu rantaa ja talsitaan tässä reitillä ja tässä on vielä tosi kunnon polku. Täällä on siis mökkejä jonkun verran ton Surnun tilan alueella ja täällä on sen takia ihan kunnon polut ja systeemit. Tää on oikeastaan tällainen mönkiä ura, mutta tällaista mitä täällä on paljon niin on tätä. Ja noitten päällä kävely onkin tuskasta. Me siirrytään kohta tässä on tällainen pieni harju kautta mäki, me siirrytään kohta mäen päälle. Etsitään sieltä se varsinainen polku tonne Pekan tilalle. Niin tässä on vielä tää koski, joka yhdistää ton pitkän Surnujärven tohon Inariin. Koski ehkä vähän kuuluu taustalla pauhaa. Niin tää on vielä tätä kosken osaa, josta nämä mökkiläisetkin joutuu sitten kantamaan kamat maitse. Ja sit niillä on veneet yleensä täällä. Täällä kohta tulee niiden veneet, niin sitten ottaa kamat siihen ja jatkaa matkaa. Tästä vihdoinkin löydettiin tää polku. Tää on kyllä melko pieneksi mennyt, mutta ei ehkä välity kuvaan, mutta kyllä se tässä sitä polkua pitkin mennään. Ja tossa on pitkä Surnujärvi. Tästä menee vähän isompana nyt. Tuolla on taas pirunpeltoa. Yksi pirunpelto äsken ylitettiinkin. Ja ne on kyllä sellaisia painajaisia, että siinä saa nilkat helposti nurin kyllä. Pitää mennä varovasti, mutta tästä matka jatkuu. Toi järven rannalla meillä oli leiri yhtenä vuonna ja se on ihan kiva paikka sekin. Suojaiset on tuollainen jokimainen järvi vähän se, että järvi nimellä se kyllä. Mutta tätä polkua pitkin tästä näin tuonne Joulukotaojalle asti. Sitten sen ojan yli ja sitten ollaankin jo Pekanmaalla reilusti. Ollaan tällaisessa rämeessä nyt kävelemässä. Polku ei ole näkynyt enää varmaan kilometriin, mutta aletaan kohta tulee tuohon Pekan tilan etelärajalle ja siinä alkaa niitä mökkeikin tulee sit vastaan jossain kohtaa. Ja tässä on yksi sellainen oja, mikä pitää ylittää. Nyt on tosi paljon vettä, että ei tiedetä kuinka leveä se oja on. Meillä on tiedossa paikka, mistä ainakin ennen päässyt yli. Mutta katsotaan mikä on tilanne nyt. Joutuuko siinä tuimaan vai mitä temppuja joutuu tekemään. Voidaan katsoa vaikka siinä ojalla uudestaan. Mutta täällä on tän näköistä. Vähän tästä rämeikköä, mutta sitten on näitä hienoja Lapin mäntyjä kanssa. Vähän jännää seutua. Eli nyt tultiin tähän Pekan tilan rajamaille suunnilleen. Tässä on tällainen just tää Joulukotaoja ja tää on aika leveä tuolla niinku alkupäässä, kun lähdetään järveltä päin tätä ojaa. Ja leveähän tää on tässäkin, mutta tässä on tällainen kohta, mistä pystyy, tää nyt on paljon vettä, niin tästä nyt pystyy ainakin ihan hyvin tulemaan, kun varovasti menee tästä yli. Ja tossa tosiaan löysin metsästä, joku oli hylännyt toisen bensapurkin, niin jätän sen nyt tohon merkiksi, että löydetään sitten takaskin samasta paikasta. Tää on ihan ok paikka tulla yli, kun on varovasti vaan ja muistaa, että ollaan erämaassa. Eli täällä ei ole mitään apuja saatavilla, jos jotain tapahtuu. Et ennemmin kastelee vaikka jalkansa tai kestää vaikka 15 minuuttia mennä ton yli, kun alkaa teloa itteensä. Ja nyt tosiaan mennään tohon, ottaa vähän juotavaa tohon rinteeseen ja sit jatketaan. No niin, nyt ollaan kävelty ehkä sellainen puolisen kilometriä nyt tätä Pekan tilan poikkia. Täällä on aika hyvä tää maasto kävellä, että ei ole todellakaan vaikea kulkusta. Polkuja ei ole vielä tullut vastaan, me tiedetään, että ne tulee tuossa vähän myöhemmin, mutta tästä on ihan hyvä kävellä ja mennä. On tällainen ei kovin näreinen, no tää kohta nyt on, mutta yleisesti aika kova pohjasta ja tämmöstä simppeliä kävellä tässä näin. Ja tossa nyt tuli eka lämpäri vastaan. Ja vähän kierrän sitä. Ja ei tästä enää kauaa mene, kun me ollaan siellä
mutta ihan on käveltävissä ja päiväreissu mielessä heitettävissä, jos tulee veneellä tonne Surnuvuonon pohjaan. Siinä on tollanen suoalue, mutta tuolla jatkuu sitten taas hyvinkin tasasta kovaa maasta. No niin, nyt aletaan tosiaan lähestymään tätä tilaa. Tuolla näkyy toi varastorakennus. Tultiin vähän nyt tätä tilan itäreunaa pitkin. Tuolla suoreunusta pitkin kulkee se oikea polku. Tossa oli kyllä tosi nopsa tulla tänne. Katsotaan miltä täällä näyttää, kun jäi viime vuosi välistä tää Inarin reissu. Niin onks täällä mikään muuttunut? Tosi lämmin tässä on ollut kulkea ja mukava toi maasto muutenkin. Eli tossa menee toi polku, menee ihan suoreunusta pitkin ja tästä sitten tosiaan tänne tilalle. Ja ehkä tää on heinittynyt enemmän vieläkin, jos mahdollista. Ainakin näin alkuun. Tää aita tässä on edelleen. Ja tuolla on toi rakennus vielä pystyssä. Nämä muutamat on tässä näin. Edelleen näyttäisi toi huussin ovi olevan auki. Mut ihme kyllä se on pystyssä toi huussi. Kylläpä on lämpöinen ja mukava keli nyt täällä näin. Tän näköinen tää on. Mennäänpä kattoo vielä toi talo. Ja katsotaan ihan eka kun mennään tän vajaan. Tuossa on tuo kelkka. Vaja näyttäisi olevan, sieltä se ei näytä enää olevan ihan niin suljettu, että sieltä on otettu joku kuormalava kyllä nyt pois. Kelkka taitaa olla aika entinen. Kyllä tää tönä suunnilleen samassa kunnossa on. Ainakin näyttäisi siltä. Tässä on tällainen aitaus. Onko siinä joku syntymäpäivä kortti Inkalle? Taitaa olla. Tän näköistä täällä on. Voidaan katsoa vielä vähän tonne sisälle. Sisälle miltä siellä näyttää. Siellä on edelleen makuupussia ja mukeja siellä on muutama. Näyttäisi olevan muuten Pekan joku tällainen nimikkomuki. Otetaan ainakin siinä on hänen kuva siinä. Hyvä, että tämä on edelleen lukittu. Tää paikka ei ole menemistä. Muutama matkaradio siellä on. Ja noin vaatteet ja sauna on siinä ja puuliiteri ja jääkaappikin vähän huonona. Katsotaan tänne taakse vielä. Katto edelleen remonttikunnossa. Telineet siellä on jo valmiina ottamassa tekijä. Mutta joo. Ei täällä kauheasti ole paikat muuttunut. Tän näköistä täällä nyt on. Mut tulkaa itse tänne katsomaan tää paikka, jos on kiinnostusta. Nyt tiedätte suunnilleen miten tänne mennään. Ja onhan tää mielenkiintoinen paikka.